Mä oon kuvataiteilija toimittaja Raakke Liekki ja me ollaan Protestiplaneetta-näyttelyssä, johon mä oon piirtänyt naisia mielenosoituksissa eri vuosikymmeniltä ja eri mantereilta. Mä halusin piirtää Sini Saarelan, koska mä olin tekemässä tällaista näyttelyä naisista mielenosoituksissa. Ja just silloin, kun tämä näyttely oli ihan valmistumassa, niin tämä Sini Saarelan tapaus tapahtui ja on aika poikkeuksellista suomalaisen mielenosoittamisen historiassa ja erityisesti suomalaisten naisten mielenosoittamisen historiassa, että joku joutuu potentiaalisesti pitkäksikin aikaa väkivallattomasta mielenosoituksesta vankilaan. Mun mielestä meillä on vähän hassu suhtautuminen aina välillä naisiin mielenosoituksissa. Toisinaan me ajatellaan, kun me nähdään naisia mielenosoituksissa, että toi on varmaan semmoinen söpö keulakuva tai joku järjestö on lähettänyt ton naisen ikään kuin vetoamaan ihmisten tunteisiin. Ja sehän sisältää semmoisen sovinistisen oletuksen, että nainen ei itse ole kykenevä päättämään, mitä hän haluaa tehdä, tai ei täysvaltaisena ihmisenä itse tiedä, mitä hän on tekemässä.